Moikka moi! Tänään on vihdoinkin päivä numero 15, eli tänään me päästään Pandoriaan. Me ollaan vasta level 14, joten aika ihmeellistä. Katsotaan miten käy. Mutta tosiaan täällä olisi Lindala Tehu nimeltä kutsutietäjältä ja tässä onkin sitten pitkä pätkä Tehuja, joten varaudu. Tehuryö pääsee about. Joo, tähän varmaan kannattaisi olla eteläkavio auki. Mulla ei tosiaan ole. Joten pieni hetki käyn tekemässä eteläkaviotehut ja sitten jatketaan tosta. No niin, tultiin lautan sijasta söpösti moottoriveneellä, mutta ehkä se ei meitä nyt haittaa. Ehkä joku eteläkavio farmea on nähnyt. Heillä tuo vitsi. Onkohan siellä ketään? Mennään katsomaan. Ainakin. Tuolla, mikäs tää on? Ei hitsi, se on Joonas, jolla mun pitäisi puhua. Se on siellä tuolla saaressa. Hienoa. No, ehkä mun pitää käydä ei ehkä ihan pelastamassa, mutta ainakin puhumassa sille tyypille siellä. Joo. No niin, nyt me päästiin tänne saarelle. Ja sen sijaan, että auduttaisiin nää pois täältä, niin puhutaan Joonakselle. Tässä tosiaan on se on hauska juttu, että mä olen vasta vielä 14, mulla ei ole Tino vielä avattuna, mutta saa nähdä miten tässä oikein sitten käy. Jees, täällä on 14 levisenä Tinossa. Enpä olisi uskonut, niin kuin Hinta sanoo, että tämä on hämmästyttävää. Joo, mainiota. Mm-hmm.
Täällä sitä ollaan Pandoriassa 14 levuisena. Kukapa olisi uskonut. Joten joo, nyt on periaatteessa asiat hoidettu. Pidin lupaukseni, tultiin Pandoriaan. Ei tää vielä tässä, tehän nää tehut täällä. Ja sitten, no mä puhun sitten ihan lopuksi sitten. Tämä on siis Pandoria. When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get ja tähän joudutaan sitten lopettamaan, koska Epanaa en niin vaan saakkaan auki. Siinä pitäisi olla tasolla 15 ja vähän muuta puuttuu mainettakin, vaikka muuten onkin siihen tehty ja Dinokin pitäisi aukasta. Mutta joo, päästiin Pandoriaan 14 tasolla. Aika jees, aika super jees. Mä en tiedä, että se olisi mahdollista, mä luulin, että 15 olisi niin aikaisin. Ja mulla lukeekin tuolla lailla, että pitäisi olla Epona avattuna, mutta se on ihan vaan tätä seuraavaa tehoa varten, koska tämän sarjan tarkoitus oli periaatteessa, että mitä ne tehut on siihen asti, että näytetään ne portaalit, tulee siis, että voi mennä milloin huvittaa Pandoriaan. Ja ne tuli sitten tänään, kun tekee nämä tehut siellä Ikiharmaan kanssa, Eponassa, ja sitten tulee kello, ja sen jälkeen olisi sen kellojälkeiset tehut. Ja sitten kun tulee Elisabetin luona taas tuolla Pripin huoneessa, niin kun Elisabet kertoo vähän tähtiroduista, niin heti sen tehon jälkeen pystyy löytämään niitä pandorisia portaaleja. Eli sitten kysymys kuuluukin, että miten te, rakkaat katsojat, haluaisitte, että minä teen
teenkö vielä seuraavan videon, eli tämähän oli päivä 15, niin mä voin tehdä vielä päivä 16 videon, jossa mä, toi tuli mukavasti tuohon eteen, jossa mä sitten kerron, tai näytän ne tehut siihen, että tulee ne Pandori-portaalit, ja kirjoitan ne sijainnit, että kun tässä ne portaalit löytyy, toinen vaihtoehto on, että mä voin kirjoittaa ne tähän videon alle valmiiksi. Kaikki varmaan ei ne ole mitenkään vaikeita tehuja, että voi itsekin tehdä. Elikkä kommentoikaa, mitä mieltä oot. Mä voin vaikka laittaa tuohon tämmönen äänestyshommankin. Niin voit siitä sitten äänestää. Mä oon tässä vähän aikaa, niin mulle on, ei ole mitään väliä, että kummin mä teen, mutta saatte valita, miten tykkäisitte. Mut joo, kiitos kun katsoit, tykkää, kommentoi ja tilaa mun kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja muista katsoa toki aiemmat osat ja sitten myös mun Matkalla Goldiin ja Matkalla Eponaan sarja, jos et ole vielä niitä kattonut tai avannut. Ja eipä tässä sitten muuta. Kiitos vaan ja nähdään taas ensi videolla. Moikka moi!